No niin, nyt sitten me tuodaan tänne se meidän uusi malli. Ja se tapahtuu niin, että mennään Edittiin, Project Configuration. Sitten me haetaan täältä se meidän uusi malli. Teroitin low. Ja täällä te pystytte sitten vaihtamaan tämän OpenCellin DryDXX ja myös sitten vaihtamaan sen tangenttipeisin laskemisen. Eli näin. Se on siinä. Okei, ja sitten mennään tänne. Ja sitten me halutaan varmistaa, että se varmasti ottaa sen uuden. Niin me poistetaan se vanha. Ja sitten me otetaan täältä tämä uusi. Ja nyt sitten me tehdään uusi testpeikki. Miltä se näyttää? No niin, me nähdään jo niin, että siellä tapahtui jotain. Nyt mä rajan miettimään, että me oltaisiin myös voitettu vielä niin kuin vähän näiden, nämä nyt vaikuttaa aika tiiviltä nämä meidän etket tässä. Eli ehkä meidän pitäisi käydä vielä vähän muokkaamassa tätä meidän high-poly base-mallia. Käydään vielä siellä Maijassa. Tässä on, haidataan toi meidän low-poly ja sitten katsotaan tätä meidän base. Joo. Nyt sitten kun meillä on vielä tätä historiaa täältä deletoitu, niin me voidaan kokeilla, että toimisiko meillä vielä se peveli. Pystyttäisikö me vielä täältä vähän säätämään sitä. Me laitetaan sinne vaikka 2. Olisikohan toi hyvä? Vai olisikohan se 25? Olisikohan toi parempi? Sitten meillä oli tuossa myös toi alareunan peveli. Ehkä me kasvatetaan sitäkin pikkasen. Jos me laitetaan sinne vaikka 4. No se ei tainnut nyt paljon vaikuttaa. Laitetaanko 5? Noin. Ehkä me ollaan nyt tyytyväisempiä näihin. Niin sitten kokeillaan tuo porteri. Eli game export. Export selection, everything here. Ja nyt sitten laitetaan se base. Tehty. Ja sitten mennään taas takaisin sinne Painteriin. No niin, nyt me ollaan taas tässä Painterissa. Ja kokeillaan, miltä se meidän uusi malli näyttäisi. Eli kokeillaan sitä base haita, eli otetaan tuolta pois toi. Ja sitten lisätään sinne se uusi base high, mikä me tuotiin. Ja sitten peikataan. Näin. No toi näyttää oikeastaan mun mielestä kivemmalta jo. Eli ehkä me ollaan ihan tyytyväisiä tohon. Okei. Tuolla ehkä vähän voisi olla siistimpää, mutta toisaalta tämä on nyt kuitenkin sitten meidän ensimmäinen työ, niin ehkä me nyt ajatellaan, että tämä on ok. Ja me ollaan niin kuin tyytyväisiä näihin. Eikä enää sitten sen enempää käydä korjailemassa. Ai niin, nyt mun piti sanoa, että huomatkaa, täällä te näette sen Terotin materiaalin. Sen materiaalin nimen, minkä me eksporttauksen yhteydessä annettiin siellä Maijassa, niin se on täällä. Eli jos te vaihdatte sitä materiaalinimeä Maijassa, niin se tuo tänne uuden materiaalinimen. Eli se ei sitten myöskään osaa pyyhkiä tätä vanhaa, vaan teille jää tämä vanha kummittelemaan. Eli kannattaa miettiä ennen kuin antaa uusia materiaalinimiä, että mitä on aikomassa tehdä.
Nyt sitten, koska me päätettiin, että me ollaan hyväksytty ne meidän niin miltä tämä näyttää tuolla Painterissä, ja meissä tuntuu, että me ei enää hirveästi tätä haluta tweakata, niin voidaan sen käydä siellä editissä ja deletoida se historia. Samoin tässä, deletoida historia. Ja täällä myös, delete history. Ja sitten käydä samalla freeze modify ja freeze transformation. Ja sitten me exportataan nämä vielä kerran, nyt kun me ollaan puhdistettu tämä faili. Sitten tehdään base high. Ja sitten tehdään top.